mä olin vuoden ihan rikki ja mä olin silleen, että mä vihaan tätä, mutta mä en myöntänyt itselleni missään vaiheessa, että ongelma siinä, että mä oon lääkis. Vasta yhdessä vaiheessa, kun me oltiin risteilyllä, se oli lääkisristeily 2012, niin mun kaveri oli silleen, että hei, mitä jos sä pidät kolmosvuoden jälkeen välivuoden? Mä olin sit miettinyt, että hei, hetkinen. Kun mä olin niin silleen pinttynyt siihen ajatukseen, että mä vedän sen loppuun kuudes vuodessa, sit hommiin ja niin edespäin niin kuin se alkuperäisen suunnitelman mukaan. Tai alkuperäinen suunnitelma oli, että mä 30-vuotiaaksi, 35-vuotiaaksi teen lääkärihommia. Sitten mulla on niin paljon rahaa, että mä lähden oikein tunnelmiin. Siis tää oli se mun oikein alkuperäinen niin kuin suunnitelma, mikä on jo aika, se lähtökohta oli jo ihan älytön. Että mä teen maks 30-35-vuotiaaksi ihan vaan sen takia, että mulla on joku varma työpaikka, mistä tulee paljon rahaa. Niin sitten mä olen miettinyt, että hitto, että voisi mä hylätä mun suunnitelmaa, jonka mä olin luonut 13-vuotiaana. No okei, kuinka fiksu suunnitelma 13-vuotias on. Joo, mähän päätin, että 13-vuotiaat mä meen lääkikseen. Ja mähän aloitin silloin lukea pääsykokirjaa. Luin seuraat 6 vuotta, opettelin niin hyvin kuin mahdollista. Mä valmistaudun 5-6 vuotta siihen pääsykokeeseen. Kun mä päätin, että mä meen ykkösellä. Mä en missään vaiheessa siinä kohtaa antanut yhdellekään epäilevälle ajatukselle sijaan mun aivoissa. Mä olin silleen, mut saa epäillä, ihan sama. Mä puhuin aina kaikille sille, että mä meen. Mä meen lukion jälkeen sinne. Ja YO-juhlissakin mä kerroin mun sukulaisille, kun ne kysyivät, mihin sä haet. Mä olin silleen, mä meen. Kesän jälkeen Turkuun lääkikseen. Ja se on, voi olla, mä luulen, että se on osakaan sitä menestystä tai sitä, että mä onnistuin asioissa niin hyvin, että mun mielessä mä olin jo asennoitunut, että asiat menee niin kuin mä oon suunnitellut, kunnes joku todistaa toisin. Mut mulla oli se suunnitelma siihen asti, mä pääsin sisään ja mä en ollut siinä kohtaa mitenkään, että jes, mä pääsin sisään, koska mä tiesin, että mun se suunnitelma oli olla vaan 30-35-vuotiaaksi siellä ja sit kun mä halusin saada jonkun työpaikan, missä saa paljon rahaa, että voi toteuttaa oikein tunnelmia. Se oli aina se lähtökohta, mikä on tosi surkea lähtökohta. Älkää ikin lähtekö mitään niin suunnittelen rahan pohjalta. Et unelmien pohjalta, mutta sitten miettii, miten niistä on unelmista saisi niin kuin semmoisia, niin että miten sen pystyy jakaa osiin. Tai miten se unelma saa, miten sä pystyt elättää itse sun unelma. Jos mä sanoisin silleen, että periaatteessa toi sun 13-vuotiaan näkökulma, että ekaksi mä menen lääkikseen, sitten mä kerään tarpeeksi rahaa, ja sitten mä voin tehdä sitä just, mitä mä haluan. Joo, koska sitten on ainakin se suunnitelma B, jos epäonnistuu. Siinä oli koko ajan itse asiassa se, että ei uskaltanut mennä all in. Että mä mietin, että jos ei se mene niin kuin mä suunnittelin, mä voisin aina palata niihin töihin. Se ei yleensä mene silleen, jos sä aina mietit sitä plan B:tä, sä et ikinä saa plan E:tä, koska sä investoit enemmän siihen plan B:hin kuin siihen plan E:hen. Joo, siis ton mä tajusin sen kohtaa, ennen kuin mä lähdin. Yep. Mä tajusin sen, kun mä luin tosi paljon elämäkertoa, ja mä olin tajunnut, että ei hitto, ei kellään näistä niin kuin menestyneistä ihmisistä ollut plan B:tä.